Olen Natalia. Olen kotoisin Ukrainasta, Sumusta. Kotimaassani mulla on pitkä työkokemus kasvatusalalla lasten kanssa. Olen ollut Suomessa noin 3 vuotta. Olen ystävällinen, positiivinen, ahkera, vastuuntuntoinen. Pyrin jatkuvasti kehittämään itseäni. Tykkään myös laittaa ruokaa, erityisesti leipoa. Nykyään opiskelen mammakoulutuksessa, koska olen kiinnostunut kokin ammatista. Haluan saada uuden ammatin Riveriasta. Tulevaisuudessa aion asua Suomessa ja olen töissä ravitsemusalalla. Mielestäni kaikki on mahdollista, kun uskon itseeni. Kiitos! Hei hei!